Seurateltassa alkaa pyhäkoulu ja lasten laulutuokio. Pyhäkoulun pitää veljemme Petri Kulmala. Aluksi laulamme Sionin laulun 134. Sionin laulu 1-3-4. Laitetaan näiden pyhäkoulun aluksi kaikki tytöt ja pojat ja aikuiset kädet ristiin ja yhdytään rukoukseen. Rakas taivaan Isä, kiitos, että olet antanut meille tämän kauniin päivän. Kiitos siitä, että olemme saaneet kokoontua kuulemaan sinun opetustasi, sanasi, pyhästä Raamatusta tähän pyhäkouluun. Kiitos siitä, että olet antanut meille jokaiselle elämän lahjan. Olet antanut isän ja äidin, olet ehkä antanut sisaruksia, ehkä isovanhempia. Me pyydämme, rakas taivaan Isä, että sinä olisit siunaamassa ja suojelemassa, varjelemassa meidän kaikkien elämää ja sen kaikkia vaiheita. Ja pyydämme, että varjelisit meitä
tällä taivastiellä, että pääsisimme kerran sinun luoksesi taivaan kotiin. Kiitos tästä hetkestä ja uskon lahjasta. Aamen. Tytöt ja pojat, mikä on sellainen juttu, kun se pannaan vaikka tuonne järvelle ja se on aika pitkä, saattaa olla monta metriä. Se on usein, se on vähän semmoinen kupera. Se kelluu siellä veden pinnalla ja siihen voi mennä kyytiin. Mikähän se mahtaa olla? Se on vene. Onko joku ollut veneen kyydissä? Nostapa käsi pystyyn, jos olet ollut veneen kyydissä. Kyllä aika moni on tainnut olla. Onko joku ollut soutuveneen kyydissä? On. Käsiä on joka puolella. No entäs moottoriveneen kyydissä? Moottoriveneellä pääsee vähän lujempaa. No onko joku ollut purjeveneen kyydissä? Nyt on vähemmän käsiä. Airot kuljettaa soutuvenettä ja moottorivenettä ja purjevenettä. No onko joku nähnyt joskus laivan, ison laivan? On. Laiva on jo niin iso, että sinne mahtuu kyytiin monesti vaikka autoja, monta sataa autoa kyytiin. No mitäs siellä sitten, kun vene menee vesille, niin joskus kun olen soudellut tuolla vaikka mökillä, niin on hieno soutaa, kun on aivan tyyni ilma ja veden pinta aivan kuin peili, niin siellä vähän veneen airoista tulee aaltoja, mutta on semmoista hyvin rauhallista. Tai mitä sitten, kun tulee tuuli, niin mitä siihen veden pintaan silloin ilmestyy? Aaltoja. Kyllä, sitten tulee aaltoja. Se on ihan mukava, jos näin kesähelteellä vähän tuuli puhaltaa leppoisasti ja ei ole niin kuumakaan, kun on pientä tuulta ja ne aallotkin ihan kivasti siellä keinuttaa veneettä. No mitä sitten, jos se tuuli yltyy kovasti, niin miten niille aalloille käy? Ne isonee, ne kasvaa isoksi ja jos on kovin isoja aaltoja, niin se venehän menee ylös alaisin ja, tai ylös ja alas siinä aaltojen mukana ja keinuttaa jo niin kovasti, että mitä sitten, jos on silloin kyydissä? Onko joku ollut veneessä silloin, kun on tuullut kovasti ja ollut isot aallot? On joitakin ollut isoissa aalloissakin. Silloin saattaa jo ruveta vähän pelottamaan, jos kovin kovasti tuulee ja aallot on kovin suuria. Minäpä luen täältä Luukkaan evankeliumista tällaisen raamatun kohdan, jossa Jeesus ja opetuslapset ovat matkalla. Ja täällä sanotaan näin, että eräänä päivänä Jeesus astui opetuslastensa kanssa veneeseen ja sanoi heille, nyt lähdemme vastarannalle. He lähtivät vesille. Matkalla Jeesus nukahti. Mutta järvelle syöksyi myrskytuuli ja veneeseen tuli vettä niin, että he olivat vaarassa. Silloin opetuslapset herättivät Jeesuksen ja sanoivat, opettaja, opettaja, me hukumme. Jeesus nousi ja nuhteli tuulta ja järven aaltoja. Ne asettuivat ja tuli tyven. Missä teidän uskonne on, kysyi Jeesus. Opetuslapset joutuivat pelonvaltaan ja sanoivat hämmästyneinä toisilleen, mikä mies tämä oikein on, hän käskee jopa tuulta ja vettä, ja ne tottelevat häntä. Tässä nyt oli sitten sellaisessa veneessä, jossa teistä suuri osa oli joskus ollut, niin matkalla kohti vastarantaa Jeesus ja opetuslapset. Ja sitten tuli niin kova tuuli, että tuli aivan myrsky. Se ei varmasti ollut kovin mukavaa.
niin kuin tässä kerrottiin, niin opetuslapset pelkäsivät. Mitähän ne mahtoi pelätä? Ne pelkäsi sitä, että nyt kun on noin kovat aallot ja tuuli, niin tämä vene uppoaa tänne ja sitten ei päästä rantaan, vaan kuollaan, hukutaan sinne veteen. Tuli kovaa hätää. Siellä he varmaan keskustelivat ja juttelivat keskenään, mietä mitä ihmettä me tehdään, Jeesus nukkuu ja nyt tämä koko vene uppoaa ja miten meille käy. Me ei voida pelastua. Ja sitten he päättävät, että nyt herätetään Jeesus äkkiä, jos Jeesus voisi vaikka auttaa. Suuri hätä. Tuntuu, että ei tästä voi selvitä. Sitten he sanoivat Jeesukselle, että opettaja, opettaja, me hukumme. Ja Jeesus nousi, Jeesus heräsi. Ja mitä Jeesus sitten teki? Jeesus käski tuulta. Jeesus teki ihmeteon ja kaikki myrsky loppui. Tuli niin tyyni, että tässä sanotaan, että tuli aivan tyven ja aallot asettuivat. Kaikki aallot, aivan kun taikaiskusta hävisivät sieltä. Jeesuksella oli valta tehdä tällaisia ihmetekoja, että vaikka mereen myrskyn lopettaa näin. Mitähän ne opetuslapset mahtoi silloin ajatella? He olivat ihmeissään. Miten joku voi saada myrskynkin loppumaan ja se pelko, joka oli siitä hukkumisesta, niin se häipyi. Ei me enää tarvitse pelätä, että me hukumme. Tämä mestari, tämä opettaja Jeesus pelasti meidät. Meillä tytöt ja pojat joskus voi elämässä olla sellaisia aikoja, että tulee aivan kuin tällainen myrsky, vaikka siellä kotona. Onko jollakin joskus ollut riitaa siskon tai veljen tai äitin ja isän kanssa kotona? On tainnut olla. Niitä aina silloin tällöin tulee. Tuntuu, että joku on oikein vihainen tai muuta, niin se on aivan kuin myrskytuuli, joka tulee sinne kotiin ja häiritsee ja tuntuu, että mitenhän tässä käy. Saattaa jopa olla nyrkit pystyssä ja saattaa pelottaa, että miten käy. Tai sitten, onko sellaista myrskyä ollut, että on huomannut, että nyt minä kyllä olin tottelematon ja tein toisella lailla kuin äiti ja isä on neuvonut tekemään. Nyt minä olin tottelematon ja vaikka otin sen pikkusiskon karkit tai tein jotakin muuta sellaista salassa, mitä minun ei olisi saanut tehdä. On tehnyt luvatonta, on langennut syntiin. Silloin siellä ihmisen sydämessä on aivan kuin tällainen myrsky ja tulee pelko siitä, että voi voi, miten minä nyt selviän, kun on paha olla. Kuka minua auttaisi, jos ihminen joutuu syntiin ja se omatunto alkaa siellä kolkuttaa ja kertoa, että nyt on asiat huonosti. Sinulle ei käy hyvin, jos sinä teet tällaisia asioita, vaan mitä hän silloin pitäisi tehdä, jos on toiminut väärin? Mitä luulet, että mitä pitäisi tehdä, jos semmoinen tällainen myrsky siellä sydämessä, että on toiminut väärin tai tulee se tappelu siellä kotona tai muuta? Mitä pitäisi tehdä? Pitäisi pyytää anteeksi. Ja sitten kun pyytää anteeksi, niin sitten tapahtuu tällainen samanlainen ihme kuin täällä veneessä myrskyssä opetuslapsille, kun Jeesus heräsi ja tyynnytti myrskyn. Täällä Raamatussa kerrotaan, miten Jumala antaa ihmiselle synnit anteeksi. Se tapahtuu niin, että
kun Jumala on Jumalan ainoan pojan Jeesuksen lähettänyt tänne maailmaan ja Jeesus on sovittanut kaikkien ihmisten synnit. Jeesus on kuollut siellä pääsiäisenä Golgatan ristillä. Ja sitten tällä tavalla kaikki sinun ja minun, jokaisen ihmisen synnit voidaan sovittaa niin, että pyydetään anteeksi, kun uskovainen ihminen, vaikka sinä tyttö tai poika, sanot isälle ja äitille, että sinä saat kaikki synnit uskoa anteeksi ja saa uskoa ne Jeesuksen nimessä ja veressä, niin silloin tämä Jeesus henkensä kautta, Jumalan pyhän hengen kautta, antaa kaikki synnit anteeksi ja se myrsky tyyntyy. Kaikki aallot katoavat, eikä tarvitse pelätä. Ei tarvitse pelätä sitten mitään. Tällaisia myrskyjä meille tulee aikuisillekin elämässä. Välillä saattaa tuntua, että no kannattaako olla uskovainen? Kannattaako minun jatkaa tällaisten myrskyjen keskellä? Ja sitten on kuitenkin turvallista, kun saa uskoa synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Tarviiko meidän sitten pelätä mitään elämässä? Täällä Raamatussa opetetaan, että me saadaan olla turvassa ja turvallisella mielellä aina kaikissa vaikeissakin tilanteissa, kun meillä on elävä usko sydämessä. Mutta yhtä asiaa Raamattu sanoo, että kannattaa pelätä. Se on synti. Kannattaa taistella sitä vastaan, että vaikka semmoinen kiista tulisi tai kun tuntuu, että harmittaa, niin kuitenkaan ei tee toiselle pahaa. Tekee aina toiselle sitä, mitä toivoo, että se sisko tai veli tai äiti ja isä minulle itselle tekisi. On kuulijainen sille, että taivaan isähän kehottaa ja Jeesus itse rakastamaan Jumalaa ja rakastamaan toisia ihmisiä. Sillä lailla, että me ajatellaan toisista hyvää ja teemme toisille hyvää, niin sillä lailla se oma tuntokin säilyy puhtaana, eikä meidän tarvitse pelätä, mutta me haluamme sitä pelätä, että me joutuisi syntiin. Mutta sitten kun meille ihmisinä käy aikuisina ja lapsina niin, että tulee niitä tilanteita, että yhtäkkiä huomaa, että nyt minä kuitenkin tein niin kuin minä tiedän, että ei ollutkaan oikein, niin sitten voi panna kädet ristiin vaikka ja pyytää, että jaksaisinpa minä pyytää anteeksi. Ja mennä sen toisen ihmisen luo tai äidin ja isän luo ja pyytää anteeksi, että saanko minä uskoa anteeksi, kun minä toimin niin huonosti, että minä löin tai varastin tai tein jotakin sellaista asiaa, niin sitten se myrsky tyyntyy ja se Jeesus taas tyynnyttää sen myrskyn. Tämä on se evankeliumi, se ilosanoma, joka kuuluu kaikille ihmisille, niin lapsille kuin aikuisille, että synnit saa aina uskoa anteeksi, joka hetki, tänä päivänä. Ja just niin tällä hetkelläkin sinä tyttö ja poika ja vanhempi, isä, äiti, mummo, pappa, yksin elävä aikuinen, sinä jo vanhempi, joka jo kaipaat kovasti taivaan kotiin, kun elämä on pitkällä, tai olet siellä vaikka radiossa tai internetissä kuulemassa näitä sanoja, niin sinullakin on lupaa uskoa synnit anteeksi nyt tällä hetkellä ihan omalle sydämelle Jeesuksen nimessä ja sovintovereessä. Ja jos tuntuu, että se myrsky on niin kova, että sinä et ole uskovainen, vaan elät epäuskoisen maailman keskellä, niin sinäkin saat tämän saman rauhan ja tyvenen ilman sydämeesi, kun nyt sinulla on lupa uskoa epäusko ja kaikki synnit anteeksi. Tämä on turvallinen paikka, tämä Jumalan valtakunta, ja turvallinen paikka nämä seurat, kun täällä kuuluu tämä sanoma tästä myrskyn tyynnyttäjästä Jeesuksesta.
Ja tämä saa ajatella, että vaikka mitä tapahtuisi, niin hän kyllä tulee ja pelastaa ja ei tarvitse pelätä, että minä hukun, minä en pääse taivaaseen, vaan minulla on hyvä olla ja niin hyvin, että ei voisi mitään elämässä paremmin olla. Minä ajattelin, että muistolause voisi olla sellainen näissä pyhäkouluissa, joka olisi hyvä sitten vaikka isän ja äitin tai mummo ja papaan kysyä siellä kotonakin, että muistaisi näitä tätä pyhäkoulua. Muistolause, minäpä luen ensin ja luetaan sitten yhdessä kaikki erikseen. Jeesus tyynnyttää myrskyn. Ja nyt kaikki yhdessä. Jeesus tyynnyttää myrskyn. Pyhäkoulun lopuksi pannaan sitten vielä kädet ristiin. Rakas taivaan Isä, pyhä Jumala, kiitos siitä, että olemme saaneet kokoontua nyt pyhäkouluun ja kiitos ennen kaikkea siitä, että olet lähettänyt poikasi Jeesuksen tänne maailmaan tyynnyttämään meidän ajalliset myrskyt ja sellaiset myrskyt, joita siellä kotona ja meidän sydämessä kohtaamme. Anna meille voimia, että me näiden myrskyjen aikana muistaisimme pyytää sinulta voimia, että jaksamme pyytää anteeksi ja sopia riidat ja sopia synnit ja saisimme rauhan omalle tunnolle, kun Jeesus tämän myrskyn sydämessämme tyynnyttää. Varjelle meitä uskossa koko elämämme ajan perille taivaan kotiin saakka. Jeesuksen nimeen, aamen. Pyhäkoulun piti Petri Kulmala.